Tosi monelle hämeenlinnalaiselle ja ulkopaikkakuntalaiselle Vanaja-festarit on semmonen ehdoton kesän ykkösjuttu. Enkä mä ihmettele yhtään. Toi festarialue on parhaalla paikalla. Siellä on ihan sikana hyviä bändejä. Kaikki on semmosen lyhyen matkan päässä toisistaan, ettei tarvi suunnilleen kun päätä kääntää. Niin on jo näkemässä ne seuraavan lavan artistit. Saatan olla vähän puolueellinen, mutta väittäisin, että aika harvalla kaupungilla on tämmöiset mahkit pitää näin hyvät kesäfestarit. Kaikki palvelut lähellä, majoitus lähellä, loistavat kulkuyhteydet, helppo päästä ravintoloihin, helppo mennä jatkoille ja etkoille. Ja sitten vielä uimarannat lähellä. Ihan priimaa. Aika hyvänlaisesti porukkaa. Mä oon käynyt hakemassa mun pressilipun ja rannekkeen ja nyt lähdetään katsomaan miltä näyttää Vanaja 2017. Me tultiin Vesalan takia, että se on se syy, miksi me ollaan täällä. Tää tuli ihan extempore. Lastenlippu vaikutti siihen. Oltiin mökillä tuossa lähellä ja sitten ajattelin, että vihdoinkin Vesala. Ne on monesti K18 keikkoja, niin nyt oli mahdollisuus tulla. Me oltiin katsomassa Sannia. Tultiin lapseni Sannin kanssa, fanitaan Sannia ja oli aivan loistava meininki. Oli oikein nastana. Oliko teillä se lastenlippu Sannilla? Oli, joo. Se oli ihan loistava. Kyllä, kannattaa ehdottomasti jatkossakin pitää tämmönen mahdollisuus, kyllä. No mites tänään, ketä odotat eniten näkemässä? Halo Helsinkiä. Ketä varten tulitte tänne? Paolo Vesala, joka äsken laulu tuolla ihanasti. Mulla oli JVG ja Eppu Normaali ja Halo Helsinki. Halo Helsinki on ihan ehdoton. Ihan ehdoton. En ole nähnyt ikinä livenä. Ja mites JVG toimii? JVG toimii aina. Ihan huippu. Ei tiedetty, että tällainen niin kuin mieletön kattaus täällä suomalaisia artisteja. Ihan huippuartisteja. Siis varmaan taattua kamaa, että ollaan oltu ennenkin ja täällä on hyvä fiilis. Miltä tommonen voi tuntua? Ihan sairaan hauskaa. Suosittelen kaikille. Miltä näyttää Vanaja-festarit tuolta ylhäältä käsin? Ei pidä katsella, jos meinaa hypätä. Meinaatko vielä hypätä joskus uudestaankin? Ehdottomasti. Kuulostaa vähän siltä, että klamydia on alkamassa tuolla lavalla nyt. On kyllä niin helteinen päivä, aivan hullun hyvä keli ja ihan sika hyvän tuulisia ihmisiä. Törkeen hyvä keikka. Mutta eihän ne huonoja keikkoja vedä koskaan. Aina onnistuu. Mutta mä oon kuunnellut 80-luvun lopussa ihan 90-luvun vaihteessa siinä. Pystyykö antaa arvioa, kuinka monta keikkaa tähän mennessä on nähty? Mä oon nähnyt varmaan noin lähellä 10 kyllä. Mulla on varmaan samoissa kuvioissa. Oletteko te ollut aikaisemmin? Kyllä. Kotikaupunki, niin täällä tullaan olemaan varmaan joka kesä. Ja mitähän näitä olisi nyt takana? 2004 kun nää alkoi, niin varmaan 12 vai 13 kertaa. Helppo tulla. Helppo tulla ja ihana paikka tässä linnan läheisyydessä ja tänä viikonloppuna vielä sää suosii ja kaikki palvelut toimii ja tosi hyviä artisteja, varsinkin tänä vuonna niin kuin setti on ihan törkeen hyvä. Ketäs täällä on vielä tänään semmosia, joita erityisesti odotatte? Eppu Normaalia ja odotan. mulle Halo Helsinki on semmonen, mitä mä odotan. Mä varmaan en käyttäydy niin kuin tän ikäisen pitäisi käyttäytyä silloin, kun debut tulee lavalle. Se on vaan mun sydämen juttu. Rupesit sä vähän jo liikkumaan? Joo, kyllä. Riitti pelkästään yhtyeen nimi jo sanottiin. Niin kyllä. Oliko sun lapsellahan oli vähän jotain sanottavaa tästä Eppujen keikasta, että miten äiti siellä käyttäytyy? Heti kun ne tulee lavalle, niin mä itken. ei ole hirveän vaikea uskoa tätä. Lämpimänä, raikkaana ja tuoreena Eppu Normaali. Näyttää vähän siltä, että koko Hämeenlinna on täällä.
Ja niin on kuulemma loppuun myyty vanaja tänään. Yleinen mielipide tuntuu olleen, että eilinen Antti Tuiskun keikka oli ihan törkeen kova. Voin kyllä hyvin uskoa, koska viime vuonna ainakin se oli mielettömän hyvä. Testikuski oli eilen palaamassa yöllä Ruotsin reissusta, niin en päässyt vanajoimaan muuta kuin tänään lauantaina, mutta täytyy kyllä sanoa, että oli ihan täyspäivä. Ihan mahtava meininki. Ja kyllähän tämmönen 40 testikuski on ihan fiiliksissä siitä, että voi kävellä kotiin. Se pitää paikkansa, että täällä on kaikki ihan lähellä. Ensi viikolla mennään katutaiteen ja tatskojen merkeissä. Nähdään siellä.